Hyvät naiset ja herrat, tässä on vähän tällaista kansalaisaktivismia. Tällainen, kun siinä lukee, että häpeä kun paskannutit koiran tähän, eli tähän. Joo, ja vielä 3 salamaa. Ja sitten tuo paska, heitetään se paskan kuva. No, se on jona. Tuo olisi ollut vielä vaikuttavampi, jos siinä olisi ollut vihahymiöitä vielä. Mut joo, jatketaan.